stuntmeneja haittaa. Kyllä se tietysti vähän sen vastuulta pääsi, että me nähdään mukavia temppuja, monia rahoituksia. Talvisin he tekevät elokuvastuntnumeroita. Monissa elokuvissa on ollut mukana sijaisnäyttelijöitä aina James Bond-filmejä myöten. Ja nyt tulee seuraavaksi hurja kolaritemppu, joka kantaa nimikettä Flying Head on Grass. Ja tämä temppu tulee suorittamaan teille Raina Lemoine Ranskasta. Mies, joka on ensimmäistä kertaa Suomessa. Ja hän tulee hetken kuluttua ajamaan tämän keltaisen auton nokkakolarilla suoraan päin tätä valkoista äsken romutettua ajoneuvoa. Elikkä täysin harkitun kolarin. On siinä erikoinen ammatti ihmiselle, eikö totta? Ja kun mies tekee kolareita joka ikinen päivä eläkseen, niin en tiedä mitä siinä mies ajattelee lähtöessään tähän hommaan ja tuohon harkittuun kolaritilanteeseen. Monesti he ovat sanoneet minulle, että ei sitä saa mitään ajatella, tämä on heidän työnsä ja sillä siisti voihan sitä kadullakin kompastua ja jalkansa katkaista. Vittu tärisee kädet. Tää on kyllä. Tuolta päästä otetaan vauhtia, ajetaan suoraan sinne päin. On paikannut renkaan. Siellä lennetään kylki ylöspäin kohti taivasta, toinen kylki alaspäin kohti maata hetken aikaa, kunnes tipahdetaan kylki edellä maahan. Se on aika raju tälli. Tiedän sen, että tässä tempussa on myöskin loukkaantumisia tullut silloin tällöin. Niitä ei tietenkään haluttaisi, mutta tämä temppu on Suomessa. Riittääkö vauhti sillä? Ei riitä vauhti vielä. Ajorata on aika liukas. Ja siellä on tommoset Hiihtoliiton hyväksymät renkaat alle. Vauhti on saadaan sinne lisää vauhtia. Täällä tuo pakki on kunnossa. Ei kyllä se pakki toimii, mutta nuo renkaat on niin sileät, että siellä ei oikein pitoa tämmöisellä ajoradalla. Mikä me nyt vakuuttamaan? Okei, näin sieltä ollaan tulossa. Riittääkö siellä vauhti? Suoraan kuitenkin sinne päin ajetaan. Älä käy vielä perkele! Saatana. Mikä vittu tuolla on lokasuojassa? Ai me vielä saatana. Äijällä voi olla hetkeä. Mitä mikseistä käynnissä vielä? Ilmeisesti kaikki on kunnossa. Autot ei ole ainakaan kovin hyvässä kunnossa, mutta romutus jatkuu. Otetaan seuraavaksi Apollo Crash. Okei. Tällä punaisella autolla. Elikkä romuralli jatkuu. Jäikö siitä jotakin matkaa? Ja tämä auto kulkee vielä, jolla äsken heitettiin tuollainen nokkakolari voltti siinä. Eettisesti sieltä kyllä näin on, siellä todellakin nyt pannaan tuo rappi tuonne toiseen päätyyn ja tämä auto ajetaan myöskin katolleen romuksi. Ei se mene romuksi. Okei, sieltä matkaan rampille ja noin!
Ei tunnu mihin. Vielä. Yes, ja lisää kaatoja. Lisää pöyky. Tämä kaverit ei helppoa huomata. Nämä autot siis romutetaan katolleen ajamalla. Ja sieltä nämä toivottavasti saadaan riittävästi. Ei muuta kuin rampille. Ja taas! Ja! Vielä. Se oli toinen kerta. Vähän. Siellä on iskarit vähän huonossa kunnossa, mutta... Siellä ei ollut mitään iskareita. Ei no. Kukahan ei takuuta anna näille romuautoille, mutta tämä yritystä siellä kauan kunnes koneet vähänkin liikkuu. Ja ei muuta kuin kovalla yrityksellä katolleen. Jaa! Ja vielä menee. Oikea takapyörän ripustus on kyllä aika lailla huono. Aika lailla koominen juttu. Kuljettajana siellä on varmaan kyllä. Ai jaa. Onko toi vetävä pyörä, joka Oh. Meininki hyvä. Se on vielä kaatunut vielä plus 101 auto vielä. Ei muuta kuin katolleen vaan, se on homman nimi. Eikä Finito. Ei malta lopettaa millään, vaikka... se on vitsukele! Uudestaan vaan. Se luovuttaa. Nyt on se välikainen jo. Ei se mitään. Saatana, käy meidän tulla ajamaan. kotiin mennä? Käy meidän tulla ajamaan. Kyllä yleisö, hyvät naiset ja herrat, seuraavana on Domino Crash, jossa nostetaan toinen ajoneuvo pystyasentoon ja toisella autolla tullaan ajamaan suoraan sinne päin. Tämä... Saanut tollakin se nostaa. Tässä välissä myöskin tällaisia miniatyyripikkuautoja. Marika niitä teille tarjoaa 30 hintaan. Usein minulta kysytään, että minkälaiset vakuutukset näillä stuntmeneillä oikein on, ja täytyy sanoa, että ei niillä oikein minkäänlaisia vakuutuksia ole. Johtuu varmastikin paljon siitä, että ei vakuutusyhtiöt kovin mielellään tällaiseen touhuun hyvänsä. Ja täräyttää sieltä suoraan päähän on jo tulossa, ja suoraan sinne päin! Ei ole mitään kattoa. Se ei mennyt ihan niin kuin käsikirjoituksen mukaan, mutta onneksi siinä oli onni onnettomuudessa. Se lensi tuosta vähän niin kuin sivuttain ylitse. Kuljettaja on vielä ehjinnahoin. Hän on Patrick Geran, Ranska. Domino Crash. Ja vähän kuraa lenti sinne sun tänne. Joo, semmoista se on tää touhu. Yes boss, it in Destroyer ja Goliath. Ja nyt tässä tilanteessa, kun siellä autoja laitetaan rutottavaksi, teillä on mahdollisuus käydä